seuraaako siellä nyt Alvar Myyrpak, näinkö oikein, että on tuolla keulalla, tai siis ei ole keulalla, mutta hiihtämässä tätä kolmikkoa kiinni, jossa Ari Luusu on hienosti tällä hetkellä kakkosena. Suomalaisväriä Helppärin väliaikapisteellä 71,1 kilometriä on siis matkaa tällä kolmikolla takana. Ja se vajaa 20 vielä edessä. Kyllä se on Alvar. No niin, Myyrpak nousee tähän kärkiporukkaan. Viime vuoden voittaja nuori parikymppinen pinkissä liivissään iskee siihen Scout Matissenin kantaan ja nyt siinä alkaa olla sitten tommonen 5 hengen ryhmä. Luusua komeasti kakkosena. 6 joukossa 4 Lager 157. Heillä tällä hetkellä pullat hyvin uunissa, jos tämmöistä leivontatermiä voi tähän kohtaan käyttää. No tää on heille pääkisa, sanotaan, että heillekin, mutta esimerkiksi viime vuonna Myyrpak Persson otti kaksoisvoiton tallilleen, että kyllä se panostus myös näkyy ja heidän huoltomiehiä asuu tällä alueella myös, että on niin kuin sillä tavoin sieltä tiimistä löytyy kyllä tähän kisaan taustaa. Max Novak vasta 28. Herdalen 32. Kyllä nyt huomaa, että jos se oli lähes 100 hiihtäjän joukko vielä tuossa jokin aika sitten, nyt on kärjessä sitten jo pistetty vähän koneeseen enemmän kierroksia ja Alvar Myyrpak siihen kakkospaikalle noussut. Scout Matissen kärjessä Myyrpak kakkosena ja sitten siinä edelleen mukana Westerheim tuossa kärkiporukassa. Ja Ari Luusu. Ari Luusu, kyllä. Veikkaisin, että nyt kun siinä on 4 Lager 157. Nyt on ihan rapsakkaan matka vauhtia. No nyt voisi kuvitella, että jos joukkue nyt ylipäätään jonkunlaista taktiikkaa haluaa noudattaa, nyt kannattaa sitä vetovuoroa vaihtaa ja pelata peliä niin, että sieltä takaa tuleva ryhmä ei tätä ryhmää enää kiinni hiitä. Ja jos Luusua siinä pysyy, niin sehän kelpaa kyllä meille oikein hyvin. No ehdottomasti kelpaa. Mutta Scout Matissenillekin ihan hyvä luistosuksissa. Ja Myyrpakilla ei taas luista sukset, niin kuin ei Jizerskassakaan luista. No siinä on massaa miehellä kyllä. Katselee taakse, siellä muut pumppaavat jo hullun lailla ja hän siinä vaan laskettelee. On kyllä. Matissella on hyvä kapula. Nauttii vauhdin hurmasta. Se on kiva huomata muuten, kun huomaat tuossa kilpailun tuoksinnassa, että on muuten aika liukas suksi kavereihin verrattuna. Se pitäisi olla henkinen yliote. No kyllä. No siinä hänen takana on tietysti semmoinen kirimies, että sitten jos tarvii ruveta oikein tosissaan siellä maalisuorella pumppaamaan, niin ei varmasti. Olisin yllättynyt, jos tästä ryhmästä joku muu vastaavanlaiseen rytminvaihdokseen pystyisi. Mutta kieltämättä toi suksien ero tuohon laskuun niin oli kyllä merkittävä, mutta kuten sanoit, on siinä koko eroakin ja aina se laskuun lähtö vaikuttaa. Jos on vähän nostanut selkää ylös, niin siitä tulee tässä taas näyttää, että ihan hyvin pysyy tuossa perässä. 6 miestä on siinä kärkiryhmässä mukana ja Suomen Ari Luusua siinä ryhmässä mukana. Ja nyt on sitten se vetovastuun vaihto. Scout Matissen päästää sinne Myyrpakin kärkeen, Westerheim siinä kakkosena ja Luusua 3. tällä hetkellä tässä kilpailussa. Aivan loistavaa. Jotenkin eroa on tuonne taakse tullut. Siellä nyt näyttäisi, että Tauböl olisi siellä nyt vetämässä tota porukkaa ensimmäistä kautta hiihtävä. Kova Norjan sprinteri. Luusua ei halua lähteä vetämään. No miksipä kannattaa? Kyllä. Siinä on kuitenkin ison tallin miehiä rinnalla, niin antaa heidän tehdä työtä. Oliko muuten katsoa Oskar Gardin siinä 2 eri parin suksilla hiihdellään hänen osaltaan. Täällä sitten Helpperiin tulevat myöskin Emily Fleetten naisten kärjessä. Joutunut nyt vähän sitten jo vetohommiin. Aika paljon on tänään saanut nautiskella mieshiihtäjien vauhdinpidosta. Ja jos ajatellaan, että siinä on kuitenkin viime vuoden top 60 hiihtäjien miesten kilpailusta hänen takanaan 2 kappaletta, niin kyllähän Fleetten on tänään ollut kyllä armottoman kovassa iskussa.
No, on todella. Ja nyt on alkanut tulla sitä eroa taakse muihin nähden jo ihan merkittävästi. Että se alkaa olla jo minuutin luokkaan tuo ero, niin aika turvalliselta alkaa kuulostaa. Kyllä herrasmiehet vähän auttaa kyllä Emilia tässä hommassa. Itse auttaisin kyllä näin miehenä. Epäile sitä. Ja kohta tulee se pitkä alamäki, missä nähtiin, kun Silloin varsinkin syöpäistä itse painavampien miesten taakse. kyllä. Onhan se selvää, että kyllähän se massajyrä on alamäessä kovempaa kuin kevyemmän hiihtäjän paino. Tai sitten toivo, että joku sieltä takaa työntää saukasta, että Kyllä. saa sellaisen kunnon junan siihen. Tässä on kyllä päivän positiivinen yllätys. Julistustahdon näin korkealla. Alnessin hahmo siellä kyllä, ei siinä ole kuin vajaa 10 sekuntia tuolla vilkkuu. Joo, siinä on kuitenkin vielä se 20 kilometriä hiihdettävää. Mutta miehet on pystynyt kyllä, niin kuin sanoit, niin on pystynyt tekemään kyllä merkittävästi eroa tässä sanotaan viimeisen 10 aikana. Kyllähän se ero on siinä se reilu 10 sekuntia, mutta Tuossa sitten kun vähän laskuvoitosta mennään, Kierni Alnesen suksi ainakin aiemmissa laskuissa on ollut todella liukas. Ludi myöskin sitten tuonne 71,1. Siinä on kärkinelikko naisten osalta.